Niitä pitää ottaa kiinni aina kun pomppaa, niin koetaan ottaa kiinni. Onko toi videokamera? On joo. Lasta minä olen. Mä olen tullut niinku niissä kuvissa Ei se pitää meekin lähemmät, se tulee semmoinen korkeampi. Nytkään se ei. Sitten sä twistiä niin paljon tästä. Joo. Ne pistää kengät jalkaan. Mulla on kengät jalassa. Onko? Missä? No niin onkin. Saisiko kaataa kenellekään? Voit mulle lorottaa. Kumpi, pieni tai iso nuppi? Pieni. Vanha St. Ives -keskusta. Ano, katso ne. Vanha sieltä 1500-luvulta. Mikä on se lintun kato? Joutsen. Toisen puolella on enemmän. Joo.
Mikäs tää, onks tää joku ravintola tässä tää uusi rakennelma? Joo. Siinä on ravintola ja puppeli. Tässä on tuota hotelli. Joo, joo. Tässä on tuota nokialaiset silloin tällöin tuota ollut. Mene! Noin paljon autoja. Autoja. Airoja. Se on kanootti oikeastaan eikä vene. Kato, sano, tuolla menee vene pellollakin. Tuolla päin. Hei hei vene, sanoi Anna-Kaisa. Anna-Kaisa ei oikein ylläty näkemään. Onko siellä sorsia? Sorsia siellä. Ei ui. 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 Siellä onks mennyt? Joo. Onko ne akuankkoja? Onko hyvä kiikaroida siitä?